Lasten kaltaisten valtakunta. Kesälomani aikana ehdin onneksi hyvin viettää aikaa lähipiirin lasten kanssa ja monenlaiset kesäiset leikit ja puuhat saatiinkin toteutettua. Oli huvittavaakin seurata niitä hetkiä, kun puolitoista vuotiaan tunneskaala meni lyhyessä hetkessä riemusta kiukkuun ja toisinpäin. Toisaalla nelivuotias koetteli vanhempiensa malttia, kun testasi rajojaan ja kuitenkin käpertyi tyytyväisenä äitinsä kainaloon illalla unta odotellessa. Lapsi sai osakseen valtavaa rakkautta päivän väännöistä huolimatta. Lapsilla ei ole huolta huomisesta ja aikuisen sylin turvaan mennään, kun ukkosen pauke pelottaa. Ilo on välillä ylitse pursuavaa kikatusta ja hepulia, toisaalta pienten pettymysten tullessa ihan kaikki tuntuu romahtavan ja monenlaista ne pienetkin tahtoisi. Sitäkin, mikä itselle ei ole hyväksi, kuten vaikka pelkkää jätskiä ja karkkia lounaaksi ja päivälliseksi. Monenlaista hetkessä elämistä ja tunnekirjoa mahtuu lasten päivään. Matteuksen evankeliumin 18, 18. luvun alussa opetuslapset pohtivat, kuka on suurin taivasten valtakunnassa – Tällöin Jeesus nosti lapsia esiin ja sanoi opetuslapsilleen, että totisesti, jos ette käänny ja tule lasten kaltaiseksi, ette pääse taivasten valtakuntaan. Mahtoi olla aikuisille miehille melko häkellyttävä kommentti. Ehkä ajattelivat, että mitäpä lapset nyt näistä taivasten valtakunnan asioista ymmärtäisivät. Jeesus taisi haluta osoittaa, että ei kukaan omilla ansioillaan tai paremmuudestaan kilpaillen Pääset taivasten valtakuntaan, vaan lapsen lailla, joka vain ottaa vastaan vanhempiensa rakkautta ilman, että olisi sen tekemisillään voinut ansaita. Samoin me olemme Jumalan rakkauden kohteena, armosta, emme omilla ansioilla. Omassa työssäni lasten kanssa olen usein liikuttunut siitä, miten aidosti, mutkattomasti ja arkisesti lapset suhtautuvat näihin uskonasioihin. Rukouksissaan vilisevät niin lemmikit, läheiset kuin monenlaiset toiveetkin. Kun on itsellä ollut joku ajatus, mitä opettaa heille Raamatun kertomuksista, niin usein on käynyt niin, että onkin tullut itse opetetuksi. Olen saanut ikään kuin löytää itsenikin yhtä lailla Taivaan isän sylistä, ajatellen että niin, kuuntelepa nyt itsekin omaa opetustasi. Onneksi taivaallinen isä kestää kyllä meidänkin kaikki ilot, itkut ja kiukunpuuskat ja tunnekirjot alusta loppuun ja on aina valmis ottamaan syliin suuremmalla rakkaudella kuin paraskaan vanhempi ikinä voisi. Miten sitten evästään näitä oman elämänpiirin lapsia, jotta he saisivat kasvaa Jumalan tuntemisessa? Sanohan Jeesus, että sallikaa lasten tulla minun tyköni, älkääkä estäkö heitä. Psalmin 78 jakeissa 3-4 ja 7. Kehotetaan meitä näin: Mitä olemme kuulleet ja minkä olemme saaneet tietää ja mitä isämme ovat meille kertoneet, sitä me emme heidän lapsiltansa salaa, vaan me kerromme tulevalle polvelle Herran ylistettävistä teoista, Hänen voimastansa ja ihmeistänsä, jotka Hän on tehnyt niin nämä panisivat uskalluksensa Jumalaan, eivätkä unhottaisi Jumalan tekoja, vaan ottaisivat hänen käskyistänsä vaarin. Oli sinulla omia lapsia tai ei, niin tässä ajassa olemme kaikki tämän työn edessä erittäin tärkeällä paikalla. Kesällä iloitsin siitä, miten Jeesukseen luottavien vanhempien kodissa lapset saavat kuulla ja elää evankeliumia ja Jumalan rakkautta todeksi pienestä pitäen. Jokainen meistä voi kuitenkin rakentaa suhdetta elämässämme olevien lasten kanssa ja rakastaa heitä, kantaa rukouksin ja sopivan tilaisuuden tulle myös kertoa sanoin Jumalan teoista, niin raamatussa kuin omassa elämässäkin. Pienistä siemenistä kasvun ihme alkaa. Siunausta sinulle.